Hyvää iltapäivää kaikille. Tervetuloa minun puolesta tähän pääkaupunkiseudun IET-hankkeen starttitilaisuuteen. Itsestäni sen verran, että taustakoulutus mulla on, mikä tuossa näkyykin, niin on sairaanhoitaja, erikoissairaanhoitaja ja sitten terveystieteiden maisteriksi valmistunut. Ja tällä hetkellä opiskelen Tampereella vielä Public MBA-tutkintoa, joka on vielä kesken. Työtausta on sellainen, että olen pitkään toiminut Helsingin kaupungin eri organisaatiovaiheissa. Ja tällä hetkellä olen Lännen palvelualueen johtaja. Helsingissä on 4 palvelualuetta, johon on koottu ikääntyneiden palvelut tämän sote-uudistuksen jälkeen. Ja siellä on löydetty jo yhteinen näky siihen, että asiakas on ensin ja ensin on avopalvelut ja ennaltaehkäisevät palvelut. Ja siitä sitten edetään kuntoutuksen kautta kotihoitoon ja mahdollisesti sitten ympärivuorokautiseen hoitoon. Mutta se on ollut todella tärkeä ja merkityksellinen matka meille kaikille, että sote-toimijat toimii yhdessä ja sitä edelleen työstetään eteenpäin. Sitten toisena semmoisena pääteemana mun työuralla on ollut mahdollisuus osallistua ja suunnitella olla mukana erilaisessa laitoshoidon sisällön kehittämisessä ja laitoshoidon purussa palvelurakenteen muutoksessa. Ja sitä mä pidän edelleenkin tosi tärkeänä siltä näkökulmalta, että aina ajatellaan kodinomaisuutta, oman näköistä ikääntymistä, oman näköistä vanhuutta, koska me ollaan kaikki erilaisia, ja jos ajatellaan, että tulee jatkossa vuonna 2030 olemaan meitä iso joukko taas vaikkapa yli 75-vuotiaita, niin se asia korostuu. Ja sitten mä haluaisin ottaa mun kumppanin tähän esittäytymään myöskin, kun meillä on mahdollisuus nyt esittäytyä kummankin. Joo, kiitos Seija. Joo, tosiaan mä oon Soili Partanen, Porvoon kaupungin vanhus- ja vammaispalveluiden johtaja, ja mä oon taustakoulutukseltani sisätauti- ja kirurgian sairaanhoitaja, ja sitten mä oon yhteiskuntatieteiden maisteri ja datanomi, siinä 3 tärkeintä. Työhistoria on hyvin monipuolinen, 26 vuotta on työskennellyt pääasiassa ikääntyneiden palveluiden parissa. Olen ollut päivystyksessä töissä, vanhainkodin johtajana, terveyskeskuksessa lähihoitajana ja kotihoidon johtajana, nyt vanhus- ja vammaispalveluiden johtajana. Että historia on monenmoinen ja se palveluketju on ikään kuin tuttu monesta näkökulmasta. Työtä olen ollut ja palveluita kehittämässä hyvin samantyyppisesti, mitä Seijakin tuossa kertoi omalta osaltaan. Tässä yhteydessä minun täytyy mainita, että minulta tuossa kahvitauolla kysyttiin, että Porvoo sai rahoitusta Uudenmaan maakunnassa, niin kyllä sai, mutta siinähän oli kumppanina, siitä diasta puuttuu, että kumppanina oli Exote ja sitten Aalto-yliopisto, että ei tietenkään yksittäinen kaupunki sitä saanut, ja Lapinjärven kunta oli myös siinä mukana. Se meidän maakunnan kärkihanke oli nimenomaan tämä kotona asumisen tukemisen hanke, ja vähän samantyyppisesti haettiin kuin pääkaupunkiseutukin, että siinä mielessä ollaan kyllä ihan samalla lailla polvillaan muulla maakunnan alueella, niin kuin pääkaupunkiseutukin on. Mutta me ei voi nyt tietenkään siihen jäädä, että onhan se totta, että niitä hankesuunnitelmia laatiessa niin me ollaan tiettyyn runkoon luotu, ja meidän täytyy yrittää sen pohjalta sitten, että ollaanhan me niitä yhteisiä näkemyksiä kerätty jo niitä hankesuunnitelmia laatiessa, että varmasti se verkosto sitten siitä lähtee muodostumaan, ja mä ymmärrän sen, että mulle ja Seijalle kohdistuu sillä tavalla kovat odotukset, että me toimitaan sitten oikealla tavalla. Mutta että me Seijan kanssa tehdään paljon yhteistyötä, ja Uudenmaan maakunta on yksi Uudenmaan maakunta, niin totta kai samat tavoitteet meillä on, ja hynttyyt lyödään varmuudella yhteen. Tässä lyhyesti. Joo, kiitos. Lähdetään katsomaan tässä ennen paneelia tällaista yleiskatsausta sekä muutosagentin tehtävistä että sitten tästä meidän pääkaupunkiseudusta. Ja mäkin joudun kurkkaamaan, että mä osaan toimia.
Ja Päivi hyvin esittelikin jo muutosagentin työn tavoitteita ja toimintamalleja. Mä en niihin palaa uudestaan, mutta mä ajattelen, että muutosagentti on tämmöinen maakunnallinen toimeenpanija, verkostoija ja tämän hankkeen tavallaan koordinoija. Ja tässä oli jo maininta, että Soile on tärkeä kumppani ja sitten tämä tuleva sote-muutosjohtaja tässä Uudenmaan alueella. Ja tässä koko tavoitteena on tietenkin, vaikka kärkihankkeen tavoitteet jatkuu tavalla tai toisella, kun päästään nyt sitä tarkastelemaan, niin on ohjata koko iäkkäiden palvelukokonaisuuden yhtenäistämistä ja kehittämistä, hyvien käytäntöjen juurruttamista. Ja itse kuitenkin näen myöskin tämmöisen niin kuin 30 vuoden uran aikana, että ihan hirveästi on tapahtunut ja oikeaan suuntaan. Kaikissa rakenteissa on tehty hyvää työtä, mutta nyt ollaan kuitenkin siinä, että ajatellaan, että toimiva yhteiskunta ja toimivat palvelut tuo kuitenkin sitä pohjaa kaikelle ja sote sitten täydentää sitä ja ikääntyvien palvelut. Pääkaupunkiseudullahan me on lähdetty yhteistyötä tekemään jo monta vuotta sitten, mutta yhteisiä tavoitteita on edelleen määritelty ja jäsennetty viime vuodesta lähtien ja muodostettu sitä yhteistä tahtotilaa eri kaupunkien kesken. Ja se on kyllä tosi erinomainen pohja nyt tälle jatkolle. Me ollaan kerran pystytty nyt tapaamaan tämän lokakuun aikana. Mä oon aloittanut lokakuun alusta, eli toista viikkoa on tässä nyt menossa. Niin lähdetään tätä tilannekuvaa edelleen tarkastelemaan ja tekemään sit sitä yhteistä tiekarttaa eteenpäin. Ja muutosta lähdetään nyt johtamaan tietysti johdon ja henkilöstön kanssa yhdessä, mutta et keräämällä ja kokoamalla erilaiset verkostot yhteen näiden IKIOMA-hankkeeksi, IETO-hankkeen teemojen ympärille. Ja sitten päästään yhdessä keskustelemaan ja suunnittelemaan, eikä todellakaan keksimään sitä pyörää ihan alusta asti, ja nimenomaan ikäihmisten, kuntalaisten, asiakkaiden kanssa yhdessä. Ja meillä on tosi paljon erilaisia samanlaisia sisältöjä näissä palveluissa, mutta termit ja ehkä jollain lailla sisällöt on erilaisia. Ja se on nyt semmoinen tärkeä asia, että pystyttäisiin yhdenmukaistamaan erilaisia käsitteitä jo asiakkaiden ja työntekijöidenkin näkökulmasta, että ne on helpommin hahmotettavissa, että mitä kaikkea meillä on olemassa. Yhtenä esimerkkinä on jo tietysti käsitteet ikääntyvä, vanhus, mikä seniori, että mikä on paras käsite tai mitä tulisi käyttää, joka olisi semmoinen kaikista mielekkäin, mutta meillä on nyt jo mietinnässä se, että kun meillä on erilaisia nimiä palvelukeskuksille, jotka nimenomaan kokoo tämän ennaltaehkäisevän palvelun ja kuntouttavan palvelun, vapaaehtoistyön, työttömien palvelut yhteen. Helsingissä ne on vielä työnimellä monipuoliset palvelukeskukset, Espoossa elä ja asu seniorikeskukset ja Vantaalla vanhuksen keskukset ja niin edespäin, niin niillekin löytyisi yhteinen hyvä nimi. Ja näitä eri puolille pääkaupunkiseutuu valmistuu, ja tuossa kuvassa on yksi esimerkki keväällä avattavassa Leppävaaran LEA-keskuksesta. Sitten mä oon ottanut vielä tähän Uudenmaan kartan, vaikka ministeri Rehulakin mainitsi, että nyt tietenkin pyritään suunnittelemaan palveluita karttarajoista riippumatta, mutta olen halunnut kuitenkin korostaa tuossa eri väreillä, että vaikka yhdessä maakunnassa ollaan ja ilman muuta sitä tarkastellaan, niin tänään ehkä keskitytään enempi tuohon punaiseen Espoo, Vantaa, Kauniainen ja Helsinki-alueeseen. Koontina on laitettu tähän vielä näitä tunnuslukuja, jotka tälle joukolle on varmasti hyvinkin tuttua. Eli meidän PKS-väestömäärä on yli 1 miljoona asukasta, ja pääkaupunkiseudu muodostaa kuitenkin todella ison osan koko Suomesta ja on suurempi väestöltään kuin 9 maakuntaa yhdessä. No sehän tuo tietysti voimavaraa ja mahdollisuuksia, mutta omalla tavallaan sitten myös vastapainona niitä haasteita. Viime vuoden lopussa yli 65-vuotiaita asukkaita on ollut 187 000, ja niin kuin Sari Kehusmaa toi hyvin esille tämän tulevan trendin, niin ikääntyminen sinänsä on positiivinen asia, mutta tuo tähän näkökulmaan sitten haasteita. Nyt kun on tarkasteltu näitä eri kuntia, kaupunkeja meillä, niin Espoossa ja Vantaalla on ollut
tällä hetkellä ikään tai 85 vuotta täyttäneitä, heidän kasvunsa on ollut väestömäärässä suurin, että ne on ollut 5,8–5,9% enemmän jo kuin edellisenä vuotena. No, tietenkin on ihan selvää, että yhteinen tavoite on jo pitkään ollut ja pysyy kotona asumisen tukemisessa ja niissä palveluissa, mitä sinne voidaan eri keinoilla tuottaa. Ja siinä on kyllä paljon tapahtunut muutamassakin vuodessa, että lähdetään eri toimijoiden ja asukkaiden asiakkaiden kanssa katsomaan, että mikä on kullekin paras tapa ja mitä ne palvelut vois olla. Palvelurakenteen keventäminen kulkee niin ikään siinä kumppanina. Ja tietysti laitosstatuksella kulkee Helsingissä esimerkiksi meidän vanhat ansiokkaat sairaalarakennukset, jotka on vaikkapa Kivelä ja Koskela, mutta toimintahan siellä on muuttunut jo monipuolisen palvelukeskuksen toiminnaksi useampi vuosi sitten, ja sillä lailla päästään myös oikein hyvin eteenpäin. Ja en ehkä voi tarpeeksi korostaa sitä, että yhteistoiminnalla tässä eteenpäin lähdetään. No sitten tässä on joitakin dioja siitä yhteistyöstä, jota me on nyt tehty ja tullaan jatkossakin tekemään. Eli meillä on Espoo, Vantaa ja Kauniainen hyvin samanlaisia tämän vanhuspalveluiden organisoinnin suhteen, joka on yhden johdon alaisuudessa. Ja Helsingissäkin tavallaan se näin on, mutta Helsinki on niin suuri, että se muodostaa kokonaisuuden näiden neljän palvelualueen, maantieteellisen palvelualueen kautta. Tavoitteet, kehittäminen ja toiminnan seuranta on yhteistä Helsingin tasolla. Ja meillä on kaikki pääkaupunkiseudun johtajat ja asiantuntijat kokoontunut ja kokoontuu säännöllisesti sekä arvioimaan toimintaa, kehittämään ja asettamaan yhteisiä tavoitteita. Ja tässä työssä on ollut mukana myös Kerava ja Kirkkonummi, ja he olivat myös mukana tässä meidän kärkihankehaussa. Ja se on hyvä asia. No sitten on jo muutaman vuoden toiminut erittäin aktiivinen tämmöinen Kerometro-kehittämisverkosto, jonka mä haluan tässä mainita erikseen, ja oli toki siinä kärkihankehaussakin keskeisenä. Siinä on myös mukana niin kuin hoitoketjun näkökulmasta ja kehittämisen asiantuntemuksen näkökulmasta sekä HUSin edustajia että SOKKA, sosiaalialan kehittämiskeskus ja niin edespäin. Ja tuossa on tuommoinen linkki tänne Kerometron sivuille, ja kehotan kaikkia käymään siellä. Siellä tulee aina hyvälle tuulelle, koska siellä on Kerometron kyydissä niin kova vauhti, että siellä nähdään sitä, mitä arjessa tehdään, mitä uusia innovaatioita on ja miten ne on otettu vastaan, miten niitä jaetaan, mihin ministerikin kiinnitti huomiota, että ei pidetä itsellämme hyviä asioita. Tämä iso kuva kuvaa sitä meidän yhteistä sekä tahtotilaa, mutta myöskin sitä tiekarttaa, joka on jo tehty, että koko pääkaupunkiseudulla asioinnin painopiste muuttuu ja on jo muuttunut. Tässä on vielä tässä työvaiheessa Helsingin dia muokattuna, mutta ajatusmalli on yhteisesti hyväksyttynä. Ja palvelut liikkuu asiakkaan mukaan ja myöskin pyritään asiakassegmentoinnin kautta saamaan kaikille asiakkaille oikeat palvelut, että sähköiset palvelut 24/7 niille, kelle ne sopii siihen tilanteeseen, kun ne sopii, ja sitten läsnäolo arjessa, joka on jo sitä toimivaa yhteiskuntaa, että on asunnot ja tiet ja kaupat ja mahdolliset lähipalvelut siinä lähellä, ja sitten myöskin palvelukeskukset, joita kehitetään yhdessä, ei vain ikääntyneiden palveluiden kanssa, vaan kattavammin. Esimerkiksi Helsingissä on 3 eri palvelukeskuskonseptia, jotka tekee tiivistä suunnittelutyötä, hyvinvointikeskukset, perhekeskukset ja monipuoliset palvelukeskukset. Jokaisesta näistä, mistä mä nyt puhun, on saatavissa todella paljon lisätietoa ja syventämistä, mutta sitä en pysty ajanpuutteen vuoksi tässä nyt käymään läpi. Täällä mainittiin uudet asumisratkaisut ja mietinnät siihen asumisen ja tällaisen monipuolisen rakenteen lisäämiseen ja tukemiseen, niin esimerkiksi Helsingissä on jo muistikyläkonsepti pitkällä suunnitteilla, ja siinäkin mietitään sitä nimeä, että mikä se olisi paras nimi, ja Koskelan kampus on siinä ensilinjassa pitkällä jo suunnittelussa. Ja siinäkin on tarkoitus, että mikään meidän toiminta ei sulkeudu sisäänpäin, vaan laajentuu ulospäin, ja silloin siellä on myös muut tuottajat ja yritykset mukana
siinä toiminnassa. Tässä on vielä koottu sitä yhteistä tahtotilaa. Siihen, että pääkaupunkiseudulla olisi ja tulee olemaan yhtenäinen palvelu- ja asiakasrakenne ja yhtenäiset palvelujen kriteerit ja semmoinen tarvepohjainen tarkastelu, joka osittain tietenkin se kukin kaupunki ja sen tilanne tuo siihen omaa lisämaustetta. Palvelurakenteen keventäminen ja sen pysyminen kestävällä pohjalla, niin kuin oli tässä aikaisemmassa Sari Kehusmaan esityksessäkin vielä tarkastelun kohteena. Ja tähän valinnanvapauteen varautuminen ja tavallaan niin kuin hyvien käytäntöjen kautta myöskin siinä kilpailukyvyssä mukana pysyminen. No, kotona asumisen vaihtoehdot mainitsinkin jo. Ja sitten tämä laaja keskitetty palvelutarpeen arviointi, jota pääkaupunkiseudulla on tehty ja tehdään ihan yhteisten pohjien perusteella, niin on tietysti todella iso asia. Ja sillä kyettäisiin vastaamaan asiakkaan palvelutarpeeseen laajalla palveluvalikoimalla mahdollisimman alussa. Ja myöskin se, että mikään palvelu ei jää turhaa päälle, vaan voidaan aina arvioida sitä, että mikä se tilanne on missäkin vaiheessa. Ja keskeisenä asiana on kyllä se, että ennaltaehkäisy ja varhainen tuki, se on koko yhteiskunnan asia. Se ei ole vain sote-palveluiden asia, ja sen eteenhän on tehty paljon hyvää työtä. Helsingin osalta vaikkapa Stadin ikäohjelma, jossa on tehty todella paljon osallistavaa työtä, että mitä se voi olla, ja siellä on eri teemat sisällä. No, sitten on vähän teknisempi termi, puhutaan triple aimista, nykypäivänä jo vissiin quadruple aimista, jossa myös otetaan henkilöstökokemus mukaan, ja tämä tulee tässä jalostumaan. Mutta tärkeä on koko tässä meidän kehittämisessä aina katsoa niidenkin silmälasien läpi, että on nämä tietyt perusperiaatteet toteutumassa ja ne on ainakin tarkasteltu, kun tehdään muutoksia. Saatavuus ja asiakaskokemus, tietenkin laatu, tuottavuus ja vaikuttavuus paranee, koska tässä on tuotu edellisissä puheenvuoroissakin hyvin esille tämä taloudellinen reunaehto ja tulevaisuuden haasteet. Sitten on mietitty ja mietitään vaihtoehtoisia tuotantotapoja. Niitä avoimesti vertaillaan ja tarkastellaan. Ja myöskin kotihoidon kohdentumista, joka on keskeinen asia, että minkälainen on intensiivinen kotihoito, mitä se pitää sisällään ja mikä on taas asiakkaiden näkökulmasta onnistunut kotihoito. Ja tässäkin varmaan meidän pääkaupunkiseudun kunnat, kun kaupungit on tehnyt paljon yhteistyötä ja tarkastellaan todella tarkkaan RAI-tulosten näkökulmasta näitä asioita, niin sitä täytyy jatkaa ja miettiä, että mitkä on ne ensimmäiset yhtenäistämiset vielä tässä vaiheessa. Omaishoidosta näissä dioissa on vielä vähän tietoa, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö se ole tärkeä kohta ja aivan keskiössä. Ja pääkaupunkiseudun kunnissa on mietitty sitä, että keskitytään jatkossakin ja tietysti nytkin, mutta tulevaisuudessa vaikuttaviin omaishoitoa tukeviin palveluihin yhdessä miettimällä. Ja nyt on tietysti tämä lainmuutos ja omaishoidon kriteerien tarkastelu eri vaiheissa, eri kaupungeissa, ja tämä työ jatkuu. Sitten tähän on koottuna vielä tietyt pääpointit. Näitä on nyt tässä vaiheessa vielä paljon, koska me päästään seuraavaan vaiheeseen ja päästään sitten jäsentämään näitä. Niin yhteisöllisen asumisen mahdollisuuksia on mietitty ja ne on tosi tärkeitä ja on uusia avauksia siinä, että esimerkiksi nuoret asuu palvelutalossa ja siitä on tosi hyviä kokemuksia. On jo maailmalta ja on nyt jo Suomesta ja ainakin Helsingistä. Mutta tämäkin pitäisi miettiä, että se ei ole vain sote-palvelua, tai oikeastaan se ei ole sote-palvelua, vaan se on tämmöinen kumppanuuspalvelu. Ja sitten moniammatillisten tiimien yhteistyö asiakkaiden tarpeiden mukaan jo palvelutarpeen arvioinnissa ja koko siinä hoitoketjussa ja hoitoepisodissa. Ja tämäkin asia, vaikka tuntuu, että tästä on puhuttu pitkään ja pidetään tavallaan itsestäänselvyytenä, mutta kyllä siinä toteuttamisessa vielä pitää miettiä sitä, että varmasti saadaan aina ne asiantuntijat siihen ympärille silloin, kun se on tarve. Sitten monituottajamalli, sen hyödyntäminen ja kehittäminen, kaikki toimijat mukaan. Riittävä lääketieteellinen tuki kaikissa vaiheissa. Kotiutustiimitoimintaa kehitetään, on paljon uusia avauksia ihan vuoden aikana,
ja kotisairaalatoiminnan kehittäminen niin ikään, koska nekin tukee erityisesti kotona asumista ja myöskin sitä, että päivystykseen ei tarvitsisi lähteä kuin silloin, kun se on todella tarpeen. Tässä on nyt kiteytettynä nämä ydinkohdat, joita on mietitty, että tarjotaan pääkaupunkiseudun ikääntyneille nykyistä yhdenvertaisemmat, paremmin koordinoidut ja kustannuksia hillitsevät kotiin vietävät palvelut, henkilöstön mukaanotto alusta asti. Ja sitten täällä on todettukin jo tämä tärkeä asia, että pääkaupunkiseudun kehittämisellä ja ratkaisuilla on suuri merkitys valtakunnallisesti uusien palvelukonseptien kehittämisessä ja vaikuttavuuden arvioinnissa. Sitten mä käyn vielä läpi kaupunkien tiettyjä omia nostoja, mistä on haluttu näissä dioissa jo hiukan teille kertoa, mutta näistä kaikista avautuu lisää asioita, joten nämä mä käyn hyvin lyhyesti. Tässä on sitten kuvallisesti se, mistä äsken mainitsin, että esimerkiksi Helsingissä palvelut uudistuu monipuolisesti, ja täällä on kuvattu täällä tavallaan tienviitoissa se asiakasprosessin kehittäminen, terveyshyvinvointikeskuksen, monipuolisen palvelukeskuksen, perhekeskuksen puitteissa ja myöskin samaan aikaan johtamisen kehittäminen, joka on iso asia tämän moniammatillisuuden ja asiakasnäkökulman, asiakaskokemuksen todentamisessa. Täällä juurina kulkee täällä arvot ja ne on myös hyvin tärkeitä nyt miettiä, että mitä tässä tulevassa maakunnassa ja meidän toiminnassa on tällä hetkellä ne arvot. Sitten siellä on se triple aim kuvattu painopisteinä ja lähdetty myöskin tästä samasta kuvasta, että on sähköiset palvelut käytössä ja siitä sitten edetään tänne palvelukeskuksiin, joka sekään ei välttämättä ole mikään rakennus, vaan se on toimintamalli. Apotti on tuommoisessa kuumailmapallossa ja sehän on ihan tärkeä asia. Tämä ICT-ratkaisu on se sitten minkälainen tahansa, että pääkaupunkiseudulla pääosin se on apotti ja sehän tuo sitä ihan välttämätöntä tiedon kulkua ja tiedon siirtoa ja potilas-asiakasturvallisuutta. Virtuaalipalveluista on dia, mä en ala sitä tässä kokonaan lukemaan, mutta täällä tulikin jo esityksessä esille, että pääkaupunkiseudulla on paljon kehitetty näitä sähköisiä eri ratkaisuja. Tämä etähoito, virtuaalipalvelu, on yksi kotihoidon toimintamalli, jossa tällä hetkellä meillä on noin 550 asiakasta ja etäkäyntejä vuodessa. Kuukaudessa on noin 17 000. Ja tämä on myös sellainen prosessi ja matka siihen, että asiakas tietää, mitä tämä tarkoittaa, ja meidän henkilöstö osaa kertoa, että siellä on aina sitten se tuttu ihminen, ja se sopii tietyille asiakkaille. Ja siitä on saatu kuitenkin tosi hyvää palautetta. Ja tähän liittyy myös etäkuntoutus, josta tässä en sen enempää, mutta se on myös mahdollistanut tavoitteellista kuntoutusta niin, että henkilöiden ei aina itse tarvitse liikkua. Vantaalla on tässä esityksessä ennaltaehkäisevät palvelut, jotka asiakasohjausyksikön seniorineuvonnan toiminnan kautta, niin ne on jo ihan vakiintunut. Ikäihmisten ohjaus, palvelutarpeen arviointi ja sosiaalihuoltolain mukaiset päätökset tehdään kaikki yksikössä, ja tämä on yhden luukun periaate, eli asiakkaan ei tarvitse itse tietää, että mistä mitäkin haetaan. Sitten tässä on kuvattu muita pääpainoja siellä, joita mä en kaikkia ala tässä lukemaan, koska teillä on nämä diat käytössä nyt ja myöhemminkin. Kotihoito Vantaalla. Toiminnanohjausjärjestelmä asteittain käyttöön vuoden 2016 loppuun mennessä, ja tätähän pääkaupunkiseudulla on muuallakin, ja Helsingissä se on ollut jo pidempään. Täällä puhutaan myös kotiin vietävästä kuntoutuksesta, vantaalaisen toimintamallin luominen, keskeinen asia, ja erilaisia muita teknisiä mahdollisuuksia, ja palvelusetelistä puhutaan. Eli nämä samat teemat, joita mä äsken toin painopisteinä, niin toistuu näissä kaupunkien esimerkkeissä. Tässä on Espoosta esimerkki siitä, että nyt on jo päästy uudenlaiseen ajatteluun, että mitä on täyttä elämää ikääntyneenä. Ja täällä on suunnitelma Espoon ikääntyneen väestön hyvinvoinnin turvaamiseksi 2016-2021.
ja siinä ollaan kauppakeskuskävelyllä ison joukon kanssa siinä uudessa kuvassa. Hetkinen, nyt tapahtuu jotakin. Tämä seuraava kuva kuvaa, mitä tavoitellaan Espoon Nestori keskitetyssä seniorineuvonnassa ja palveluohjauksessa. Tämä on yksi esimerkki, mutta tämä kuva kuvaa mun mielestä laajemminkin sitä, että mitä tavoitellaan palvelujen järjestämisessä ja tässä ihan IO-hankkeessakin. Eli lähdetään ennakoivien palvelujen vahvistamisesta ja erinomaisesta asiakaskokemuksesta yhden luukun periaatteella kerralla kuntoon. Palveluohjauksen vahvistamisesta ja toimintatapojen yhdenmukaistamisesta ja palvelujen oikeudenmukaisesta kohdentamisesta ja henkilöstön hyvinvoinnin paranemisesta ja tietenkin tämä kestävä talouden kehitys. Sitten on sairaalamaailmasta yksi kuva sen takia, koska sekin liittyy tähän kotona asumisen tukemiseen. Espoon sairaalahan on nyt valmistumassa kevätpuolella, onko maaliskuussa, ja siellä visiona on se, että Espoon sairaala toimii ikääntyneiden hoidon ja kuntoutuksen osaamiskeskuksena, ja sairaala on kotona asumisen tukipalvelu. Ja siinä on muita pääpointteja tuotu esille, ja toiseksi viimeinen pallukka valmentaja on uusi konsepti, jota kehitetään vähän niin kuin personal trainerin tapaan, että mitä sitten saadaan sillä lisäarvoa. Sitten on viimeisimpänä, ei vähäisimpänä, Kauniainen. Niin Kauniaisten toiminnassa on muutama painopiste, jotka on myöskin tärkeitä ja vaatii paljon uutta ajattelua ja suunnittelua. On se, että Kauniaisten terveyskeskussairaalan toiminta siirtyy tänne nimenomaiseen Espoon sairaalaan siinä keväällä. Uudet hoitoprosessit, toimintatavat mietinnässä ja samoin palvelukeskusten osalta Villa Preda valmistuu sitten seuraavana vuonna. Ja kaikissa näissä toiminnoissa mietitään myös sitä, että missä on mitkäkin toiminnat. Että kotihoidon tukipisteeksi muodostuu niin kuin meidän muissakin pääkaupunkiseudun palvelukeskuksissa ja kehitetään tätä palvelukeskustoimintaa. Helsingin osalta esimerkiksi erilaiset palvelukeskukset toimii jo Leijonan osalla järjestöjen ja muiden toimijoiden vapaaehtoisten toimesta ja meidän oma väki on vain muutaman 10% osalta siellä tukemassa ja hoitamassa sitten sellaisia asioita ja asiakkaita, jotka vaatii enemmän tukea. Sitten aletaan päästä jo semmoiseen kokoamaan, että mitä me nähdään, että on menestystekijöitä tulevaisuuteen. Moniammatillinen osaaminen, monialainen osaaminen, eri palvelut eri tarpeisiin ja tuki tuodaan asiakkaan luokse. Ja sitten nämä sähköiset palvelut siltä osin ja niissä toiminnoissa, kun se onnistuu. Ja sitten mä itse toivon ja uskon, että kaikki lähtee mukaan tähän meidän omaan ikiomaan muutokseen. Meillä on niin paljon osaamista ja tietoa ja ratkaisumalleja, että varmasti löydetään sitten ihan uusiakin käytäntöjä. Tehdään tätä muutosta yhdessä toisilta oppien ja ihmetellen. Ja reseptinä on montakin asiaa. Ministeri toi reseptiin asenteen, mutta se, että meillä on luottamusta, innostusta, ennakkoluulottomuutta, osaamista ja verkostoitumista. Kiitos teille kaikille ja ollaan yhteydessä.